No niin, ei muuta kuin morjesta vaan sinne kaikille. Tämän päivän jaksossa ollaan kalastamassa kirjolohta ihan tämmöisillä morrivälineillä. Käytetään ohutta siimaa, ne on semmoista 0,16 paksusta. Ja tämänkertainen paikka, missä ollaan pilikellä, niin on Suomussalamella ja ihan Suomussalamen keskustassa sijaitsee tämä kirjolohi Lampi. Eli jalouoma on tämä paikka itsessä ja laitetaan tuonne alaspäin vielä linkki, että minkälainen paikka kyssäsi, niin voitte sieltä käydä vielä tarkistelemassa paikkaa sitten. No niin, tässä aikaisempi reissu on mitä käynyt, niin yleensä parasta peliaikaa on ollut tämä heti kun alkaa valostumaan. Niin tultiin tähän ihan rannan tuntumaan, jyrkät rannat, niin pystyy vaikka ihan tuossa rantaviivassa pilikkimään, mutta jätettiin pelivaraa tosiaan sen takia tähän vähän sen, kun ohuet siimat, niin hakoja täynnä tuo ranta, niin kärsii vähän kirilohilla vie tuota siimaa, ettei ole ihan heti tuolla haussa kiinni. Niin otetaan, että alkaa valostumaan ja laitetaan siimat vireeseen ja ruvetaan pilikkimään. Jatketaan. Ensimmäisenä morrina millä lähdetään liikkeelle on tämmönen Kuusamon kaviari, tämmönen punainen, kohtuu iso kaiken kaikkiaan morri. Laitetaan muutama kärpäsen toukka tuohon paikalle. Ja tämä itessä tämmönen morri niin sopii ihan ahvenille, jalokallolle ja siijalle ja harjukselle, että vähän kaiken kala peli tämäkin. Joo, tämä kirjolohipaikkahan tuossa sijassa ihan tämä Ämmänsaaren keskustan hotellin vieressä. Ja tämä lampi on tämmönen hyvin niin kapoosa lampi tyyliin, semmonen kappeimmat kohdat 50-60 metriä ja leveimmät kohdat, niin taitaa olla semmoista 70 metri hujakoilla, saattaa jopa vähän ylikin olla. Ja tuossa viime kesänä on tullut tuohon tuommoinen uusi laeturi ja joitakin vuosia takaperin tuonne pitemmälle tuonne päin, niin siltäkin on rakennettu yli menemään. Alueen historiasta ei hirveän hyvin tiedetä, että se hyvinkin on hukassa, mutta tästä ilmeisesti aikoinaan sivuun joki mennyt, että itessään tuo nykyään on padotettu se, missä aikaisemmin mennyt se päävirta tästä tuonne Aettokoskelle. Nimenomaan kun puhutaan Emäjoesta. Niin, aivan. Kyllä. Tosiaan lupapolitiikka on nykyään tässä sillä lailla, että enää ei saa puhelimella ostettua lupaa. Eli se pitää käydä tuosta paikalliselta tepoililta tai sitten tuosta, mikä rannassa on tämä hotelli, niin sieltä käy hakemassa. Kaksi kallaa ja olikohan se hinta nyt 10 euroa vai 12 euroa, enpä nyt muista kulukkaan. Joo. Se tuolta kuvauksesta sitten löytyy tarkemmin. Mutta helppo tosiaan tulla pyörähtämään tässä, jos
MSR käypi vierailu, niin tässäkin samalla pyörähti Salammilla jokunen heitto ottamassa. Ja Ruokkala hakemassa. Puolella. Niin. Hyvällä tuurilla. Kyllä. Kun morilla kalastetaan, niin hyvinkin tämmöistä aktiivista nykytystä on mulla ollut tapana koko ajan pitää, että enimmäkseen koko ajan morria pitää liikkeellä. Joko tämmöistä kevyyttä nypytystä, välillä voi pitää tehdä erilaisia nostojakin sitten tuohon. Lähtee vaikka tällä tavalla ihan hirveän hittaisin nypyttämään ylöspäin morria. Voi pitää nostoaikanakin pitää erilaisia pyssäytyksiä. Jatka sitten uudestaan nypyttelyä ja tiputtaa vaikka alaspäin sitten. Tässä aikaisempia reissuja, mitä tänä talvena käynyt, niin aika luottavasti kun nähnyt, että kala kun nousee, niin siinä on tullut se huomattu, että ei ole niin kuin hirveästi merkitystä siinä vaiheessa, että onko se morri liikkeessä vai ei. Että se kala kun on syönnillä, niin se kyllä ottaa, pilikki tai ei. Siitä pystyy samalla hyvin opettelemaan vähän sitä omaa uittotyyliä myös. Tiukassa se on, se yksi kala saa kyllä. Ei se auta mikään. Pari tuntia tässä ongittu jo. Suurin piirtein tunterana jäljellä sitten pitää lähteä pois. En tiedä tosiaan. Aktiivinen näyttäisi kalaa välillä aina oleva. Varsinkin tässä viimeisen puolen tunnin aikana niitä on kyllä pyörähtynyt ihan hyvin tuossa luottamassa. Vaan ei, jostain syystä ei ota ollenkaan. Nyt on taas kalaa pohjassa. Tämä ottaa. Nousu, ottako? Ota. Se on kaksi kallaa. Nyt on ahven. Tässä viikkoista kun siihen kävin, niin samalla morrilla kyllä saa äkkiä kalaa tänä tarvitaan. Pääsit äkkiä kotiin. Joo, että jospa se iloksi vielä muuttuu. Kyllä meillä yksi kala pitää saada tässä kuitenkin.
sen pitkä päivä jäljellä vaan. Kyllähän pyyttä mitä on. Tosiaan ohuilla siimoilla kun kalastaa, niin kannattaisi joka reissu nämä solomut uusia. Ainakin tämän vähintään tarkistaa. Ja sitten onko mitään rispaantumia siimossa ja niin edelleen. Ainakin itsellä tämä 016 siima on semmonen, että täällä uskaltaa vielä kirjelohtaa kalastaa. Tästä ohuemmaksi kun mennään, niin sitten alkaa jo riskipeliä. Yleensä se, jos se joskus mennään poikki, niin se on tuo tärppivaihe, että jos kala iskee äkäisesti, niin se on melko tiukalla yleensä siinä. Varsinkin jos on tämmönen onkin, missä ei jarru on. Ja muutenhan se kyllä kestää, kun varovasti käsittelee. Ihan hyvin kestää. Vihdoin ja viimein se kala tarttuu. Tästä on pojat outettu. Siihen 0,16 siima, niin ei kestä kovin tiukilla pitää. Tähän väässä. Onko sinä olet valmis? Ei olekin näytä vielä suostuvaisilta. Semmonen 1,5 kiloon kalaa äkkiseltä tuosta itse reiästä. Ei tämä kovin äkäisesti pysty hanttiva. Niin vähän on tuota jäätä, että ei olekin helpolla saattaa reikki. Ja nyt se kävi jo tuossa kahdellaan. Ja sieltä! Jes! Komia kirjalohi. 1,5 kiloa suurin piirtein ja tähän porkkanan väriseen mormuskaan. Onpa hieno homma. Jouttaa laittaa kamppeet tässä pikkuhiljaa kassaan ja lähettää pois päin. Hyvä. Tottii, se on tosiaan tämänkertainen jakso saatu nyt tästä päätökseen ja
saalista ei tälläkään kertaa jääty, että kirjolohisaalista saattiin morivehkeillä ylös nostettua. Ja tämä suurimmitta puheitta, niin palataan asiaan seuraavan jakson parissa. Moro!